Yleisjoukkueen tavoittaa Vili Myllykangas. Sieppari Kilkka Hyvönen, kakkosvahti Jussi Korhonen, kakkospolttia Justus Uusi Tyynen, kolmospolttia Tuomas Nissinen, kolmosvahti Veli-Matti Siikart, takana kakkospuolella Janne Hyvönen, kolmospuolella Alttius ja Ronkainen. Vili Lykankaan löyti Janne Hyvöselle kopiksi, haavat ykköselle. Satta järjestää etupäiset täyteen, nyt lyömään neljä kaivaa palaa. Jussi Korhonen, palo Atte Minkkisestä kolmoselle. Janne Hyvönen hakee tämän kopiksi, kenttä tyhjenee. Lyömään viisi, Jori Heikkinen. Heikkinen ykkösellä lyömässä Veli-Pekka Stil. Stil järjestää etutilanteen lyömän 7 Aapo Ahonen. Ahonen siirtää takapäiset täyteen. Alttius ja Ronkainen pudottaa. Rovaniemellä pesä täynnä yhdellä palolla. Lyömään 8 Sameli Säynä ja Kangas. Vuorossa viimeinen lyönti. Etulaiton toinen palo, Sameli Säynä ja Kangasta. Lyömään jokeri 10, Janne Koski. Kalvatin Huusko tekee kolmannen palon kotipesään. Ilmylyönnit lähtevät Veli-Matti Siikartista. Siikart ykköselle. Lyömään 2 Niko Korhonen.
Se kun ihmettelee, että tässä nimen kokoonpanossa on näin paljon edustusjoukkueen miehiä, niin se johtuu siitä, että tässä pallossa on kyllä mahdollista tehdä kaksoisedustuspapereita, eli vapaalla liikkuvuudella pelaajat saavat pelata vaikka peräkkäisenä päivinä eli sarjatasoilla juniorin pelaajana tai alle 25-vuotiaat. Mikko Korhonen järjestää etupeset täyteen. Lyömään kolme, Janne Hyvönen. Keskinä päätöksellä takapesät täyteen. Tänne vielä ykköselle. Pesät ovat täynnä. Syntymässä perusajolähtötilanne. Lyömään neljä. Justus 60. Hieno lyönti Justukselta kakkosjatkeelle, veli-Matti Siikvart kivittää kotipesään, Jymy johtoon 1-0. Toinen lyönti etulaiton, ja koska kyseessä ajolähtö, jälkeen tilanne joutuu uusikyyden lyönnään viimeisenä. Laittoman, ettei oteta riskiä useammasta palosta. Yksi palo tulee, lyömään nyt jokeri 11, Jussi-Pekka Tanskanen. Mikko Korhosen nopeus riittää, takapesä täynnä. Jussi-Pekan koppi kärpää Jori Heikkiselle. Ykkönen säilyy miehittämättömänä. Nyt lyönään 5. Altti Jussi Ronkainen. Altti haavoittuu, lyömään nyt 6, Tuomas Nissinen. Nissinen ykköselle. Yhden palon ajolähtötilanteeseen lyömään jokeri 10, Ismo Klementti. Sentteri väärin. Toinen palo Mikko Korhosesta kotipesään. Lyömään nyt numero 7, Kalle Topin Huusko. Syöttö oli väärä. Toinen väärä. Vapaa-taivalta juoksu, mutta sen jälkeen Ismo Klementistä. 3.
Tuomas Palo. Harri Saarijärvi numero 9 aloitteleva nimi lyö. Vapaan päivänen Turvin Saarijärvi etenemään. Eteenpäin saattelee yksi Vili Myllykangas. Kalle Pihuusko tekee ensimmäisen palon kakkoselle. Toinen palo Vili Myllykankaasta. Lyömään nyt kaksi Atte Minkkinen. Ja kolmas palo Atte Minkkisestä ykköselle. Jymylyönnit lähtevät numerosta 7 Kallepetin Husko. Kallepetin on vapaalla ykköselle. Lyömän 8 Jussi Korhonen. Jussin koppi kärppaa etupesiltä haavoja. Varavarteen 9 Ilkka Hyönen. Ilkka vapaalla ykköselle. Varavarteen 1 Pelimäki Siivart. Ilkka Hyvästä haavat kakkoselle. Perimäntti Siivart haavoittuu. Alavarteen 2 Niko Korhonen. Niko Korhonen ykkösen lyömässä Janne Hyvänen. Etupäiset täynnä lyömään 4 Justus 6-5. Syöttöli väärä ja perään lautasväärä vapaa taivalla kolmosella. Janne Hyvänen kakkoselle. Ja viimeisen lyönnin 60 nostaa korkeuksen. Koppi kelpaa. Lyömään 5 Alttius ja Ronkainen. Ai,
ylittämässä Aleksi Vuotari, joka etenee ykköselle. Pesät täynnä, paloja ei taululla ole. Ja maalivahtiin Jokeri 11, Jussi-Pekka Tanskanen. Heikkinen hakee lyönnin kopiksi, Niko Koronen haavoittuu. Jussi pelastaa ykköselle ensimmäinen palo. Lyömään nyt 6, Tuomas Nissinen. Nissinen lyö väliin, Janne Hyönen tuo 3-0. Samalla Aleksi Vuotari etenee kolmoselle. Ykköskolmas tilanne lyömässä viimeisenä lyöjänä Ismo Klemetti. Toinen palo Tuomas Nissisestä. Syöttöri väärä, alkoisempi virhe. Ja vuorossa viimeisen lyöjän viimeinen lyönti. Kailatpala hakee kopin. Paloja 3. Rovaniemen lyönnit aloittaa Oskari Satta. Kai Latvalan lyönnillä 2 haavaa. Numero 5 on Jori Heikkinen. Heikkinen ykköselle lyönnään nyt erityisesti. Veli-Matti Siippar tekee ensimmäisen palon. Stil vapaalla ykköselle. Lyömän 7, Aapo Ahon. Niko Korhonen polttaa Samuli Säynäjakankaan vaihtolyönnistä Stintin kolmoselle. Paloja 2. Ja viimeinen lyönti on laiton, paloja 3. Tasoittavalla aloittaa Kalle-Tapio Huusko. Kalle-Tapio Huusko ykköselle, lyömään Jussi Korhonen.
Etukäsiltä kaksi haavaa. Nyt vielä määrä 9, Ilkka Hyönen. Tyrkkällä välilyönnillä Ilkka Ykköselle. Eteenpäin sai siirtelemään yksi Veli-Matti Siivert. Tuonne vielä on laiton. Samoin viimeinen. Ensimmäinen palo Siikortista ykköselle. Mikko Korhonen lyö kopsua kolmosjätkelle. Sillä saadaan etukset täyteen. Lyömän kolme, Janne Hyönen. Ensin toinen palo Ilkka Hyvästä kolmoselle. Lyömään nyt 4, Justus Uusikyyn. Justus Uusikyynen lyönti lipeää takakentältä läpi. Mikko Korhonen tuo tilanteeksi 4-0 ja takapiset täyteen. Lyömä 5, Altti Jussi Ronkainen. Altti Jussi ykköselle. Ja lähtötilanteeseen lyömään jokeri 11, Jussi-Pekka Tanskanen. Jussi-Pekka lyö läpi kakkospuolelta. Janne Hyvönen tuo tilanteeksi 5-0. Ajalahti jatkuu, lyömässä nyt jokeri 10, Ismo Klementti. Justus Uusikyynestä kolmas palo kotipesään. Rovaniemen lyönnit neljännessä vuorossa aloittaa Harri Saaria. Saarijärvi haavoittuu.
Lyömällä 1 Vili Myllykangas. Kentällä menoi yritys Jussi Korhosen hanskaan ja siitä seuraava palo ykköselle. 2 on Atte Mikkinen. Mikkinen vapaalla ykköselle. Vielä 3 Oskari Satta. Ja Atte Minkkinen ja Oskari Sattahan ovat aiempina vuosina edustaneet Sotkamon Jymyäkin. Sattu näyttää pallia, miten lyödään Kuplainen. Etupiset täynnä. Maalan varten Kai Latvala. Latvala järjestää takapesät täyteen. Latvala pudottaa etenemään. Se tuli väärän matalo. Tuonne löytyi Tuomas Lissiselle. Viimeinen kantaa kopiksi alttyissä Ronkaiselle. Näin syntyi 4 haavaa. Löydän 6, Veli-Pekka Stil. Stil vapaalle ykköselle. Rovaniemellä on jäljellä vielä 3 lyöjää. Numero 7 on Aapo Ahonen. Alttyys Ronkainen. Aapo Ahonen ykköselle. Löydään viimeinen varsinainen lyöjä Sameri Säynäjä-Kangas. Ja lisäksi on yksi lyöjä. Säynäjä-Kangas järjestää etutilanteen. Tämän viimeinen lyöjä. Jokeri 10, Janne Koski. Tuomas Nissinen polttaa 3:lle. Toinen lyönti on laiton ja vuorossa viimeisen lyöjän viimeinen lyönti.
Niko Korhonen tekee ykköselle kolmannen palon. Nimi voitti tuon ensimmäisen jakson 5-0. Kolmosta Dan Peppei 9-2, kärkivyönyt 16-11. Eli siitä voidaan vapaata ykköselle. Se on 2 Niko Korhonen. Janne Hyvönen. Siivertin saapuessa pesään Niko Korhonen kakkoselle ja Janne Hyvösen viimeinen lyö. Hyvän avoittuu. Pöymä 4, justus 6-10. Tuuli sen verran lujaa ottaa palloon, että hankala sitä on kenttään saada. Auttuu siitä ensimmäinen palo. Lyömään 6, Tuomas Nissinen. Edellisiltä haavoja. Palvelatte nyt 7. Alettiin huusto. Thank you.
Aalo ja Naisen Kalevatyöstä. Korhonen vapaalla ykköselle. Numero 9, Ilkka Hyönä. Uudelleen kärjen esiin. Käytettävissä on 7 lyöjää 2 juoksun tekemiseen. Numero 1 on siis Veli-Matti Siikari. Veli-Matti Siikari ykköselle. Lyödään 2, Niko Korhonen. Rovaniemen harhaheitolla Jymylle takapesä täyteen. Tämä 3, Janne Hyönen. Näinhän siinä käy, että lyönti ei pysy kentässä, toinen palo hyvöisesti. Uusikunnan lyönti pysyykin kentällä. Se pudotetaan ajolähtötilanteeseen lyömään nyt numero 11, Jussi-Pekka Tanskanen. Jussi-Pekka Tanskanen lyö, Veli-Matti Siikari tuo 3-0. Pudottaa kahden palon ajolähtötilanteeseen lyömään nyt jokeri 10, Ismo Klementti. Kolmas paloni koko rahasta kotipesään. Rovaniemen lyönnit aloittaa Vili Myllykangas. Atte Mikkisen vaihtoyritys Ilkka Hyvösen hanskaan, sinne tulee ensimmäinen palo kakkoselle. Mikkelen ykkösellä lyömässä Oskari Satta. Veli-Matti Siikari käy lyönnin kopiksi. Otetaan sieltä haavoja.
Lymä 4, Kai Latvala. Kailat tuolla vapaalla ykköselle lyömään nyt jo 10 Janne Koski. Ja etupesiltä 2 haavaa. Numero 5, Rovaniemen kapteeni Jori Heikkinen. Heikkinen aloittui. Lyödässä nyt 6, Veli-Pekka Stim. Syöttöli oikein. Varsinlyynnillä kärjeksi. Lyönnä 7, Aato Ahonen. Ahonen järjestää etupesät täyteen. Lyömään 8, Sameli Säynen ja Kangas. Mikko Korhonen tekee toisen palon kolmoselle. Säynen ja Kangas ykkösellä. Lyömään tässä tilanteessa viimeinen lyöjä numero 9, Harri Saarijärvi. Jussi Ronkaisen koppi haavoittaa etenijät. Vuorossa viimeisen lyöjän viimeinen lyönti. Tuli oikea syöttö ja siihen loppui Rovaniemen sisävuoro. Poltorina päättää itsensä ykköselle. Edetään viemään numero 5, Alttiussi Ronkainen. Alttiussi järjestää etupesän täyteen. Yeah.
Aapo Ahonen polttaa Aleksi Vuotarin kolmoselle. Hyökkäjä jatkaa Tuomas Nissinen. Syöttö oikein. Ja harha heitolla, niin saa takapäiset täyteen. Lyömä 7, Kalle Tapio Huusko. Kalkattina päättää itsensä ykköselle. Hän lähtee tilanteeseen lyömään kymmenkapteeni. Kymmenen 11, Jussi-Pekka Tanskanen. Jussista kolmas palo. Ylimmän seuraava vastustaja on Kempeleen Kivi. Ensi tiistaina tuo ottelu pelataan Kempeleessä ja sitten kesäkuun kolmantena päivänä Jyvi kohtaa Kannuksen uraan. Sarja etukäteissuosikkeihin on luettu Muhoksen Palloselamat ja Kannus. Ylimmyllykangas ykkösellä Antti Mikkinen vaihtotehtävissä. Ja lohkosta siis 4 parasta jatkaa kauden lopulla nousukarsintoihin. Justus Uusikynä hakee kopin. Haavoja etukä siitä. Lyömään 3, Oskari Satta. Oskari Satta haavoittuu, lyömään 4, Kai Latvala. Jyri Heikkinen näpäätöksellä ykköselle lyömään 6, Veli-Pekka Stilt. Ilkka Hyvönen tekee ensimmäisen palon kakkoselle. Thank you.
Kopala ykköselle. Tehdään 7. Lyömässä on nyt viimeinen lyöjä, Janne Koski. Tuomas Nissinen. Pysy vapaalla ykköselle lyömään Ilkka Hyvönen. Etupisintä haavo ja lyömännyt yksi pelimatti Siipart. Pelimatti Siipart haavoittuu. Lyömään 2 Mikko Korhonen. Mikko Korhonen ykkösellä lyömässä Janne Hyvönen. Etupesä täyteen lyömään 4. Justus 60. Se tuli väärin, alkoi sieltä virhe. Uusikynä siirtelee takapesä täyteen. Uusikynä ykköselle lyömään jokeri 11, Jussi-Pekka Tanskanen. Jussi-Pekka Tanskanen lyö varsilyönnillä Mikko Korhosen sisään. Tilanne 4-0. Koppi kelpaa Jussi-Pekasta haavoja. Lyömään 5 Altti-Jussi Ronkainen. Altti-Jussi ykköselle. Aio lähtöä lyömään numero 6, Tuomas Nissinen. Nissinen pempauttaa lyönnin kolmospuolelle väliin ja Hyvönen tuo tilanteeksi 5-0. Thank you.
Kompitin kentän lyöjiä ei mitä riittää. Numero 7, Kalle Tapio Kuusko. Kalle Tapio haavoittuu. Lyönnä 8, Jussi Korhonen. Jussi Vapala ykköselle lyömään Pekka Hyvönen. Koppilöinnillä 2 haavaa. Nyt lähtee uudelleen kärjestä. Numero 1, Veli-Matti Siegfart. Ensimmäinen palo Veli-Matti Siegfartista. Lyömässä Niko Korhonen. Niko Korhonen ykköselle lyömässä Janne Hyvänen. Niko Korhonen kakkoselle. Peruslyönnillä ykköselle. Pala varten 4. Justus Uusikyyn. Uusikyyn järjestelee takatilanteen. Uusikyyn pudotetaan ykköselle. Yhden palon ajelähtötilanteeseen lyömään jokeri 10, Ismo Klementti. Aalto Ahonen tekee toisen palon kotipesään. Janne Hyvänen ehtii kolmoselle. Ismo järjestelee uudelleen pesän täyteen. Maalla varten nyt numero 12, Aleksi Huokari. Ja komea on Aleksi Huokarin lyönti. Keskelle taakse Janne Hyvänen tuo tilanteeksi 6-0. Rovanen merilöinnit aloittaa Vili Myllykangas. Myllykangas ykköselle
lyömään Atte Mikkinen. Justus Uusikyyne tekee kakkoselle ensimmäisen palon. Edelleen Justus Uusikyyne. Oskari saattava palla ykkösen lyömään neljä kaivatvalla. Tatvalan lyönti puhkaisee kolmospuolelta. Ja sillä syntyy 1+1 juoksua. Rovaniemi kaventaa 6-2. Lyönä Kailatvala, tuina Oskari Satta ja kunnia juoksulla Kailatvala itse. Lyömään 5 Jori Heikkinen. Heikkiä ykköselle. Lyömään 6 perimättästi. Tinnä päättää Jori Heikkisen kakkospesälle. Still pudotetaan etenemään. Lyömään 7 Aapo Ahonen. Syntymässä 1 palon ajolähtötilanne. Otetaan taipaleella. Kailattava tuo tuffa juoksun 6-3. Niko Korva. Lallutettavan palo. Lyömään Jokeri 10, Janne Koski. Ja Kalle Tapio Huisko tekee 3. palon. Alttius siis sukeltaa ykköselle. Eteenpäin on viemään numero 6. Tuomas Nissinen. Sen pystärillä etukäsit täyteen. Lyömään nyt 7, Kalle Tapio Huusko. Varsi lyönnillä takapesät täyteen. Kalka myy ykköselle. Ajattelin lähteeseen lyömään. Tullut kapteeni, Jussi Mikka Panskanen.
Jussi Pekka pudottaa pallon väliin. Altti Jussi tuo tilanteeksi 7-3. Kenttä tyhjenee haavoihin lyömään 8 Jussi Korhonen. Jussi Korhonen ykköselle ja Ilkka Hyvänen läpäisee kakkospuolen. Ja lyönnillä syntyy 2 juoksua. Jussi Korhonen tuo 8-3 ja Ilkka Hyvänen tekee kunniajuoksun. Tässä velimätti Siipparit. Ahonen hakee lyönnin kopiksi. Siipparit haavoittuu lyömään. Numero 2, Niko Korhonen. Niko Korhonen ykköselle. Ykköskolmas pelottaisen lyömään Janne Hyvänen. Janne Hyvänen täyttelee Niko Korhosen kakkoselle. Palaa itse ykköselle. Ensimmäinen palo lyömään numero 12 Aleksi Vuotari. Vuotari ykköselle lyömään 4 Justus 60. Uusikynne löytää tilaa kolmossaumasta. Ilkka Hyvänen tuo tuplajuoksun tilanteeksi 10-3. Uusikynne koukku lyönnillä tasaviset täyteen. Viimeinen lyönti on laiton. Uusikynnestä tulee toinen palo. Lyömään 5. Altti Jussi Ronkainen. Ajolähtötilanteeseen lyö Ismo Klementti. Jori Heikkinen hakee lyönnin kopiksi.
Meillä haavaa, kyllä on kuitenkin lyöjiä. Numero 4 asti, 21. Numero 6 on tuomassa esiin. Sen sinne haavoittuu. Lyövän 7, kannata pian huusko. Kallatopihuusko haavoittuu, lyömän 8, Jussi Korhonen. Jussi haavoittuu lyömään, Ilkka Hyönen. Ilkka ykköselle. Lyödään nyt Peli-Matti Siikart. Siikart järjestää etupäässä täyteen. Lyödään 2, Niko Korhonen. Kolmospuolella oleva muuvin palanen, Roope Kaipanen käy laittamassa sen taskuunsa. Päästään jatkamaan peliin. Jatkaa Niko Korhonen. Jatkaa Niko Korhonen. Niko Korhosen lyönti karkaa takakentältä. Ja Ilkka Hyvänen tuo tilanteeksi 11-3. Lyömään 3, Janne Hyönen. Sehän ei kankaista ensimmäinen palo, lyömään yhdessä Harri Saarijärvi. Vapaalla Saarijärvi itseselle, lyömään pilkin lyömässä. Myllykangas halkaisee kolmosrajasta. Alttius Lankanen erinomaisesti lyönyt perässä ja näin sillä syntyy vain etutila.
Lyömään kaksi, Atte Minkkinen. Minkkinen järjestää takapäänsä täyteen. Täyttää itse ykkösen. Syntymässä yhden palon ajalähtötilanne lyömään numero 3, Oskari Satta. Niko Korhonen ja toinen palo kotipesä. Ottelu pelattu. Joku voittaa toisen 11-3 ja koko ottelu 2-0.